Tekevällä sattuu ja tapahtuu sekä nilkanpienet vääntöomat ovat hyvin yleisiä. Tässä kesän kynnyksellä päätin, että napataanpa tämmönen pikainen video kasaan nilkan teippaukseen. Noin 85% vammoista tulee nilkan ulkopinnalle, kun vääntömekanismi jalkaterässä kohdistuu vartalon keskilinjaa kohti, eli vääntö tapahtuu sinne ottuvarpaan suuntaan. Ja teippauksen tarkoituksena on antaa sinne vamman alkuvaiheeseen hyvä tukinilka. Teippauksen määrää voi keventää, kun vammasta alkaa olemaan useampi päivä. Ja jos haluat kurkata, miten pehmytkudosvammoihin annetaan ensiapua sekä kuntoutusta, niin siihen löytyy videon linkki tuolta ylälaidasta. Nilkanpienet vääntövammat normaalisti parantuu 14 päivän kuluessa, ja mitä isompi vamma, sitä enemmän sitä kannattaa laittaa painoarvoa sille vamman jälkeiselle kuntoutukselle. Alkuun näytetään, miten minä vastaanotolla teippaisin asiakkaan nilkan, ja tämän jälkeen tulee pätkä siitä, miten itse teippaa itselleni nilkan jämäkäksi. Alkuun nappaa oikein reipas pätkä perinteistä kovaa urheiluteippiä, joka ei jousta. Ota reipas pätkä, kun ajatuksena kuitenkin on se, että saadaan jalkapöydän ympäri tehtyä ympyrä. Toinen ympyrä tulee nilkan ympärille ja näiden risteyskohta on siinä ylemmän nilkkanivelen päällä. Aseta nilkka 90 asteen kulmaan, laita teipin kesikohta alakautta jalkaterän alle. Ulkopuolella tuleva siivu, vedä se nilkan yli, kierrä säärtä takaa ja tuo loppupiste nilkan ulkopuolelle. Painele teippi joka kohdasta hyvään kontaktiin ihoa vasten. Teipin sisäpuolen pääty kiinni ja viritä se samaan tapaan ristiin toisen teipin kanssa ja kiinnitä teipin kärki säären sisäpuolelle. Jos mallasit teipin pituuden hyvin, niin ne kiertyy mukavasti koko säären ympärille tehden ympyrän ankkuriksi. Uusi teipinpätkä, mallan jalkapohjaan, kesikohta jälleen ja toista uudelleen samanlainen teippaus. Hyvä ylitys on sillä tavalla, että teipit on noin puolesta välistä päällekkäin. Kasikkoteippejä voi halutessaan laittaa useamman, mutta tyypillisesti teipatessa laitan 2 tai 3 kasikkoa hyvän tuen aikaansaamiseksi. Seuraavaksi tulee saada jalkapohjan kautta hyvät teippaukset suoralla teipillä sisä- ja ulkopuolelle kiinni. Tuolloin lyhyempi pätkä teippiä nilkka 90 asteessa. Aseta teipi alku aiempaan ympyrän kohtaan kiinni. Aseta teippi jalkaterän sisäpinnalle tasaisesti. Jalkapohjan kautta ulkopinnalle ja vie teipin kärki jälleen ympyrän kohtaan kiinni. Jos ylitystä tulee paljon, revi tai leikkaa ylimääräinen pätkä pois. Kun halutaan ulkopuolelle rakennetta tukea, niin tässä voi laittaa leveällä pinta-alalla teippejä sisäpuolelta tulemaan sinne ulkopinnalle. Tässä kohtaa näkyy, miten sisäkautta saadaan hyvin teipit mallattua, ja kuten sanottu, kahden teipin ylitys on hyvä, kun puolet teipistä on toisen alla tai päällä. Lopuksi, kun riittävän tukeva teippaus on saatu nilkan ympärille, niin laita taas uusi ympyräteippi kohtaan, jos se teipin päät loppuvat. Ympyräteipeissä ei saa olla kiristystä ollenkaan, vaan ne pitää asettaa hellästi ihon pintaan. Yksin teipatessa käytetään samaa ideologiaa. Nosta jalka tuen päälle, jotta se pysyy nätisti 90 asteen kulmassa. Kasikko halutaan jalkapöydän yläosan päälle, eli nappaa pitkä teippi, aseta kesikohta jalkapohja alle ja vie se ulkokautta nilkan sisäpuolelle ja siitä asettele teipin kärjet löysäksi ympyräksi säären kärkiosiin.
reipas pätkä. Toista sama kuvio ja pyri laittamaan teipit siten, että ylitys tulee jälleen se noin 50% eli puolet teipin leveydestä. Laita niin monta teippausta, kun uskot tarvitsevasi. Seuraavaksi lyhyempi pätkä ja mallaa se suoraan kiinni teipin juureen ympyrän korkeuteen ja lopuksi ulkopuolelta asetat teippi taas ympyrään kiinni. Näitä tukiteippejä laittelet taas oman maun ja tukemisen tarpeen mukaan. Kun sivuteipit on viritelty, niin tuutta ympyrän jalan ympärille löysänä ja teippi pysyy kohtalaisen hyvästi jalassa sekä antaa tukea erityisesti kun nilkka alkaa vääntymästä keskilinjaa kohti. Jos tykkäsit sisällöstä, niin tuutta peukku pystyyn, jaa se kaverille jos tarpeen sekä tilaa kanava. Nähdään seuraavassa videossa.